No moi, Anna täällä, sun artistiäänikoutsi ja musaopee. Ennen täyttä uppoutumista joulun huumaan mä en malta olla kurkistamatta tämän super paljon pyydetyn bändin tuotantoon, ja mä myönnän, että mulla on aukko sivistyksessä, kun en ole kuullut Panteran Cemetery Gatesia ennen, mutta nyt tänään tämä asia korjataan. Wait, I really want to feel that intro, that guitar thing again. How can those high jumps in the riff sound so goddamn smooth? The flow is great, it moves forward like a train. Now it already shifts. Wow. Nothing new for him to see. I didn't ask him why. I will remember the love my souls that sworn to me. Now I watch the falling rain. Oh, mama can see now. Sori, kertsi on tulossa. Otetaan vähän taaksepäin. I didn't expect that at all. I think I was getting a little bit too emotional too early. His voice is very pretty. Quite a narrow and compressed sound with twang and speech quality here. You can hear how he adds more constriction as he moves higher in the melody. Both high and low parts are just soaked in emotion. Yet he is very smooth and connected. Oh, wait. Huhhuh. Mun on pakko pidättäytyä ylistämästä tätä bändiä liikaa, koska muuten mä tuun istumaan tässä koko päivän juttelemassa, mutta aivan äärettömän tiukkaa meininkiä koko yhtyeeltä, ei vain ja ainoastaan laulaja Phililtä. Ihanaa, miten vielä 90-luvulla kaikki äänitteet olivat sen verran raakoja, että voi luottaa bändiin todella soittaneen nämä osat, ja niitä ei ole jälkeenpäin sen enemmän muokattu. Ja siis tämä kappale jo sävellyksenä ansaitsisi oman videonsa, mutta hei, tämä nyt oli tämmönen sidequest. Palataan näihin kertsivokaaleihin hieman myöhemmin itse analyysiosassa ja annetaan biisin rullata. Oh yeah. Sometimes when I'm alone, I wonder aloud if you're watching over me, someplace far about. I must reverse my life. I can't live in the past. Oh, I love that vibe. Belong to me at last. Through all those complex years, I thought
gosh, the way they just dwell in the rawness of the emotion in the chorus, it's such a great contrast to the more composed verse. The duality in the song is very fascinating. Ja muuten, jos sä näet mun tekevän outoja liikkeitä mun naamalla tai päästelevän outoja ääniä, mitkä ei välttämättä ole suoraan melodiasta, niin mä yritän vähän niinku etsiä Philin raspin paikkaa. Oh yeah. Oh. This drummer, wow, he really knows his triplets. Mä en oo koskaan kokenut mitään tällaista. Give me a minute. Okay. The dueling vocals and guitar absolutely gave me chills. They were sky high. Ajattelin jo aikaisemmin, että kitaraa kohdellaan tässä bändissä melkein kuin ääniinstrumentti, ja se on tosi melodinen ja tosi musikaalinen ja tosi kertova. Ja oli äärettömän siistiä kuulla tää loppu, joka vaan vahvisti sitä tunnetta. Tuo aika kliini, korkea kitaralinja, joka seurasi aina laulua, oli jotenkin tosi inhimillinen ja samaan aikaan sopivan vääristynyt. Slide oli tosi hidas ja se pysyi siellä dissonanssissa aika pitkään ennen kuin se liukui esimerkiksi täältä tänne. Se siirtymä ei ollut puhas, vaan se liukui jotenkin tosi raadollisen pitkään siinä. Hui! Miten hieno efekti. Puhumattakaan siis siitä, että Phil belttaili aivan taivaan korkeita nuotteja, ihan kuin se olisi vettä vaan. That was like nothing. Okay, now, it's easy to think that Phil is just singing random stuff, but he's actually doing tons of very technical things.
to the point that if another singer did all of this in one song, it could just sound like a mess. Well, I guess you took my youth and gave it all away. Like the birth of a newfound joy, this love would end in rage. And when she died, I couldn't cry, the pride within my soul. His distortion is very, very skillfully navigated and much more intricate than it might sound at first listen. Phil screams vary from a very narrow scream all the way to producing a very dark scream. You can even see this from his face on... Cry, the pride within my soul. You let me. You let me! Can you see that? Couldn't cry, the pride within my soul. You let me incomplete. Wow. Usually people think that constricting more and more will help you fighting your distortion, but it's usually actually the case of relaxing your body more. Like imagine... Hello? Alright. Sorry. Just imagine squeezing more and more. There's no room to rattle. Okay? Let that sink in. The thing you need to do is to guide a right amount of constriction to the right place. You cannot do distortion if you just squeeze everything tight. Instead, just kind of explore different sounds and let the frequency travel freely. That's the tip of the day. Alright, as you start doing this, you should start adventuring in these kind of sounds little by little. If you overdo it and sing after your folds get tired, you just lose all the control. A good rule of thumb is to listen to your body. If you start coughing, if you even start feeling like you need to clear your throat a little bit, stop and try again the next day. That is one of the first signs of vocal fatigue. Ja nyt kun ollaan puhuttu raspista taas niin paljon, niin nyt on hyvä myös nostaa esille äänen terveys. Ja jälleen meillä on kyseessä laulaja, joka näytti moneen otteeseen pystyvänsä vuorottelemaan cleanin ja raspin välillä. Jos Philillä olisi huono tekniikka, raspia kuuluisi todennäköisesti ihan koko ajan läpi. Kuunnellaan vielä itse asiassa, miten saamattomasti kertsi saatellaan loppuun upean, kiinteän rintaäänivibran voimin. Short but very sweet. Myöskin se, että Phil pystyy vielä aivan loppumetreillä vetämään ne mielettömät outron korkeat peltit, kertoo, että hän todellakin on ammattilainen. Jos esimerkiksi tuki, happikontrolli, kielenkanta sekä muut mukavat pienet kurkun päähän liittyvät lihakset ei olisi kontrollissa, ei olisi tarpeeksi relaksoituja, tarpeeksi vapaita, Phil ei yksinkertaisesti olisi pystynyt vetämään noin korkeita pelttejä. Mutta mä haluaisin kuulla, mitä mieltä sä olit tästä kappaleesta ja mitä mieltä sä olit mun reaktiosta siihen ja ajatuksissa kommenttikentässä ja heitä mukaan mulle myös uusia reagointiehdotuksia. Muista myös tykätä tästä videosta, tilata mun kanava ja klikata sitä kelloikonia niin, että myöhästyy mun seuraavasta videosta ja sen ensi-iltachatista. Nähdään toivottavasti siellä. Moi moi!